No ei se ehkä ihan niin paljon aina, muuten se olisi liian OP. Tai... No antaakseen edes 2 tuntia?
Ei, en mä tiedä, en mä oo ikinä lukenut Benjaminista niin paljon. Niin mä odotin vaan itselleni, että mä saan... Naulakone pettää. No ei ees tossa tilanteessa. No jos on hyvä, niin silloin se ei petä, mutta joskus se pettää. Se pettää aina. Tai siis ei aina, mutta se pettää... Se voi pettää sut aina. Niin. Se voi olla hyvä lopussa, jos joku pari palloa pääsee sinne, mutta sitten jos sen haluaa pysäyttävä oikeasti jotain kunnon röykkiöitä, niin se ei vaan toimi. Se vaan niinku pettää. Ja nyt antaa mulle kato joululahjoja. Oi. Jotain hyviä. No yllätys. Pitää ostaa alkemistille voimakkaampi happo. Sitten laitetaan tänne velho. Mun mielestä se nyt menee vähän huonosti. Mikä toi alinen? Se on paras. Se poistaa maastokuvia. Tää on hyvä kun tää alkemisti buffaa näitä. Ota regeneitä. Kato Arne Grinder. Hetken, mä tajusin just yhden jutun. Tällähän ei rikko mikään lyijyjä. Mikä niitä on? Ai onks ne niinku rautat? Niin, et niitä ei niinku... Tai nyt paitsi toi multari. Okei, unohdetaan idea. Niin, tai joku multa. Oho, nyt tulee läpi. Hei, laitetaan kammoja! Katso, mitä sä pidät kammolyijyistä. Ettei vaan... no joku ne puhkoo, ihan sama. Tämä tarviin, tän hohton. Paljonkohan Benjamin antaa nyt? Noniin. Nyt voidaan unohtaa noin. Tässä tuli toinen, mä en enää... Tästä pitäisi päivittää tätä alinta. Onks kaikissa alinen? No, kumma juttu. Joo, mutta se alin on hyvä. Tikka. Tikka niin se alin. Mä nyt ostan nyt. Arni, onko sulla konetikkaa? On. Niin, mutta kun täällä sä voit ottaa minkä tahansa sankarin, tai niinku mitä tahansa. En sulla ei lopussa mitään puolustusta. No niin mä huomaan. Mä päivitin kerran sen keskimmäisen maksun. Jos mä tajusin just, että jos mä laitan tähän alkemistiin, ja mä laitan sille tätä, niin tälleenhän mä saan tän. Mä päivitän aina sen keskimmäisen maksun. No niin, koska sä haluat niitä kykyjä. No yleensä kyvyt on kyllä ihan kivoja, mut kuitenkin. Arni, mikä on sun maksimiroundi, mille sä oot päässyt? 40 on tää koko pelin maksimi. Ja mä tiedän, Mut sen jälkeen tulee 40/50, sen jälkeen tulee 50/100. Arni, mikä? No varmaan 32 tai jotain. Eli tuossa kentteliössä. Mä oon 31. Arnin peli sympathisoi. Toivottavasti mä en kuole sillä välillä. Miksi sä oot synkosisoi? No, koska se niinku lattaa. Miksi se ei vaan niinku synkosisoi? Se on koronaa ja vidaa. Okei, mä kuollut. Fiksin.
väkivaltaa. No mun numas ei ollut mitään väkivaltaa. No, nyt on kyllä paha. Nyt mä kuolin. Mitä? Nyt kuoli. Mut kun tekis mä... Eikö sitä vaatii tänne? Teidän päin mulla ei tässä kiinni. Ja mä mietin vaatii sitä tänne. Ja niin mä sanon, että maksaa 9 tonnia. Joo. Ensin toi. Mut Benjamin, mulla on Benjamin. Tää on pankkihakkerointikassa. Eli? No nyt on varmaan, mut joo kato. Mut kuinka paljon toi Voi tuottaa? ottaa Ja oikeesti ihan meidän kohta tulee möössä. blue. No ei ne on huono, jos niillä saa. Hei katsotaan. Katsotaan miten tää pitää ehkä... Älä... Ihan kohta tulee blue. Nehän on jo tossa. Ari, tähän tuli jotain tällaista eteen. Toi on liittyy F-rekordeihin. Joo. Jes, chongeja! Siinä on sulle yksi chongi. Ja se on toi. Ja mulla on pallot kohtaa se ohi. Ai pääsikö? Tänne loppuun jotain tuolla. Niin, mutta eikö hän laittaisin sen sinne, kun se ei hyödytä siellä mitään? Hyökkää sitten kun ne mennään tässä läpi. No joo. Mutta mä vaan mietin, mitä mun pitäisi laittaa juuri nyt. Kunkarittaa laittaa. Musta tuntuu, että se ei ihan pelkittä. No ei tietenkään, kun se on tuolla. Sen taulussa No kannattaa aina. Nyt se on dead. No niin. Nyt pelaan jälleen. Lisää kuumaa. Tää on chongi. Näetkö Arni ihan... Arvo, mikä sen vihreän Voittaja. kuuman pallon jälkeen tulee? Kaikki tähän. Sieltä tulee TDD, eli Tehtävä, semmoset... ja tehtävä suoritus. No semmosia mustia. Ja ihan hitsin nopeita. Ja sitten... Joo, mä tiedän. Pam, param, pam, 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 param. Mut mikä muovi tulee vihreän muovin jälkeen? Sinä niitä voi Muovin jälkeen. Ei tuu palloja enää. Ensiksi tulee sininen, sit punainen, sit vihreä, sit musta ja sit liila. Se käydä pallo. Siis muut. Pitäisikö lopettaa? Joo. Joo, 13 minuuttia ehkä.